Tämä Rovaniemen taitoluistelijat on aika uusi seura, että 2004 perustettu. On tullut paljon muodostelmaluistelujoukkoita myös lisää. Ollaan menestytty tosi hienosti tällä kaudella kilpailuissa, että ollaan melkein joka kilpailussa päästy mitallisijoille. Mahtavinta tässä valmentamisessa on kyllä, että tytöt on aina niin innokkaita ja varsinkin se, että kun huomaa tyttöjen kehityksen. Mulla murtui tää käsi rinteessä ja mä en pääse harjoituksiin mukaan vielä. Mä oon silti katsomassa täällä ja tsemppamassa kaikkia. Todella tärkeää, että kaikki on aina harjoituksissa mukana. Kun harjoitellaan noita muodostelmaluistelukuvioita, niin jokaisella on aina siellä oma paikka. Luistelu ja keksien myynnin yhdistäminen on ollut todella helppoa. Tytöt on niin rohkeita, he on uskaltanut mennä myymään niitä tuotteita tuonne ovelta ovelle eri ihmisille. Luistelussa on kivointa, kun saa olla kavereiden kanssa ja semmoista yhdessä olla. Sitten se keksien myymisessä, kun saa edustaa niin kuin omaa seuraa ja sitten saa rahaa siitä. Keksirahalla saadaan tulolla maksetaan meidän joukkojen kisamatkoja. Luistelijat on saanut myös itse tehdä asioiden eteen työtä.